oma puheenvuoroni käsittelee tätä palvelujärjestelmäkokonaisuutta ja oman puheenvuoroni alustukseni muutaman ajatuksen esitän ilman diaa. Itselläni on täällä muutama ranskalainen viiva niin kuin tukiajatuksena. Eli erinomaista ensinnäkin mielestäni, että tätä sote-tietohyötykäyttöön strategian näkökulmia on hyödynnetty tässä arvioinnissa, koska strategiassahan on toimeenpanovaihe käynnissä ja siinä mielessä niin näitä kokemuksia pystytään hyvin hyödyntämään sitten siinä toimeenpanossa. Mutta erityisesti haluaisin jatkoarviointia ajatellen nostaa esiin tämän palvelujärjestelmän strategisen tavoitteen. Asiakas- ja potilastiedot sekä muu kansalaisen hyvinvointitieto ovat ammattilaisten ja asiakkaiden käytössä riippumatta organisaatiorakenteiden, palveluiden ja tietojärjestelmien muutoksesta. Siitä syystä, että muutamaan otteeseen on nostettu jo esille tämä hallituksen reformi, eli sote- ja aluehallintouudistus, ja parhaillaanhan suunnitellaan näille itsehallintoalueelle siirtyviä tehtäviä, ja esimerkiksi pelastustoimi tulee sinne, jolloin myöskin taas tämän tiedonvaihdon, tiedolla johtamisen, tiedonhallinnan näkökulmasta se tietojen yhteiskäyttö on syytä huomioida. Myöskin aiemmin jo mainittiin tämä rekisterinpitäjyys ja siihen liittyvät muutokset, mutta myöskin uusi kunta tulevaisuudessa ja sen uuden kunnan tehtävät, ja näinhän on suunniteltu, että sille uudelle kunnalle edelleen jäisi tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen rooli, ja niin kuin Hannele Hyppösen esityksessä tuli esille, niin tämä hyvinvointi ja terveyden edistämisen tieto on niitä asioita, mitä kansalaiset hakevat sieltä verkosta. Ja myöskin se, että meille syntyy uusi hallinnon taso, tämä itsehallintoalue, eli sieltä tulee taas yksi rajapinta, yksi organisaation rajapinta lisää, jos jotakin poistuukin, niin siinä mielessä tulevaisuuden arviointeja kun tehdään, niin ehkä palvelujärjestelmän näkökulmasta sitäkin olisi hyvä tutkia. Syntyy myös uusia ohjausrakenteita sekä uudenlaisia tuotantorakenteita, eli se vaikuttaa tähän palvelujärjestelmäkokonaisuuteen. Myöskin uudet rahoitusrakenteet, ja viittaan osin tähän, mitä Tinja Läävärin esityksessä ja nyt Ilkka Kunnamon esityksessäkin tähän nopeuteen ja järjestelmien kehittämiseen, kun viitattiin, niin nykytilanteessa sosiaali- ja terveystoimen kokonaiskustannuksista ICT-menot muodostaa noin 2%, että onko se riittävä rahoituksen näkökulmasta siihen, että pystytään näihin haasteisiin vastaamaan. Toisaalta sitten esimerkiksi HUS ja muutamat Uudenmaan kunnat osana APOTTI-hanketta ja siinä tehtyä kustannushyötyanalyysiä ovat laskeneet, että tietojärjestelmäinvestoinnin takaisinmaksuaika on noin 7 vuotta, että tämä rahoitus ja sen rahoituksen kytkeminen myöskin näihin arviointeihin ja analyyseihin jatkoissa voisi olla hyödyllistä, että mikä merkitys sillä on tähän kehitykseen. No, palvelujärjestelmään vaikuttavat myöskin sitten nämä hallituksen kärkihankkeet, esimerkiksi kotihoito ja siihen liittyvät tulevaisuuden tulokset ja niiden arviointi. Lainsäädäntöön on viitattu monessakin puheenvuorossa ja on todettu, että lainsäädäntö muutokset on mahdollistanut näitä kehityshyppäyksiä ja digiloikkaakin. Ja nyt parhaillaanhan on työ käynnissä asiakastietolakiryhmä ja tiedon toissijaisen käytön lakiryhmä, mitkä varmasti tulevaisuudessa myös mahdollistaa tätä niin sote-integraatiota kuin muutakin tiedon hyödyntämistä. Mutta myöskin näkisin, että näiden hallinnollisten taustaprosessien tutkiminen voisi olla tulevaisuudessa hyödyllistä, eli riippuvuus tähän kansalliseen palveluarkkitehtuuriin, ja tässä viitattiin jossakin puheenvuorossa esimerkiksi verotietojen käyttöön, niin siinä voisi olla sellainen tutkimuksen arvioinnin paikkaa, että kuinka paljon sitten kansallisen palveluarkkitehtuurin kautta niin kuin nämä hallinnolliset taustaprosessit tuovat tehokkuutta. Arkkitehtuuriin on myös viitattu
muutamassa puheenvuorossa. Ja tulevaisuudessahan meillä perustuu tähän kanta-arkkitehtuuriin ja tähän kapaan, eli kansalliseen palveluarkkitehtuuriin, jossa on kyse sekä siitä palveluväylästä, sekä palvelunäkymistä, mutta myöskin se, mitä Sari tuossa peräänkuulutti, niin tästä tunnistamisesta, roolista ja valtuuksista. Eli kannattaa käydä ainakin vilkaisemassa tätä kansallisen palveluarkkitehtuurin sivustoa, jos ei vielä ole tuttu. Ja unohtamatta myöskään sitten palvelujärjestelmän uudistumisen ja tiedonhallinnan työkalujen kehittymisessä sitä, että tarvitaan koulutusta, perehdytystä, mutta myöskin, että opiskeluvaiheessa olevat tulevaisuuden osaajat niin jotenkin kytkettäisiin tähän, ja olisiko sillä sektorillakin jotakin arviointia hyvä suorittaa, että miten ne valmiudet sitten tulevaisuudessa vastaavat vaikkapa tähän Ilkka Kunnamon esittämiin tulevaisuuskuviin. Ja ehkä lopuksi, niin seuranta on erittäin tärkeää tämän digitalisaatiokehityksen näkökulmasta. Sieltä saadaan esille ne kehityskohteet ja tiedetään, missä kuljetaan.